No niin. Äsken jäi vähän kuvaamatta, niin ollaan tässä talolla vieläkin. Kuka ei kyllä nähnyt, vaikka eka video onkin, niin kuka ei kyllä nähnyt missä me oltiin. Niin minä en kuseta. Ui! Minä en kuseta. Kengät on... Älkää nyt kattoko, jos olette vasta jotain 5-vuotiaita, koska tässä kuuluu. Niin. Ja mun kengät on ihan täynnä kuraa. Niin ja tää kohta katkee. Mä en mene ton puun alta kuule. Tää ihme oksa. Pikkasen menee. Ne jotka ei halua kiroilla. Mä laitan tuohon alkuun, jotka ei kiroile. Niin sitten ei katso tätä videoa. Mä laitan siihen alkuun. Alussa laitan sitten... Alussa laitan tekstit. Alussa laitan tekstit, että video sisältää piip, en tiedä. Jotain se sisältää. Video sisältää paskaa. Oi! Pikkasen täällä on liukasta ja lehtiä. Mä laitan vaikka video piip. Mä editoin siihen sitten, ei haittaa. Editoidaan tää video sitten 2. Apua. Editoidaan video 2, kuulitko? Ei mennyt. En mä kuvannut sitä. En. Kädi! Tyyppi vaan kävelee ja mä niinku kuolen täällä. No itse, etkö nähnyt mitä tilanteessa mä äsken olin? Vittu! Miksi tää on näin vaikee? Kärsii nää pullot. Näytä niitä, näytä. Kärsii nää pullot. Ei ne näytä. Muistakaa, älkää laittako vihaa kommentteja, koska meillä on paska puhelin, millä me kuvataan. Meillä on kameraa ja ei ole varaa ostaa. Tänne olisi varaa kyllä ostaa montakin, mutta ei viitti. Koska tästä ei ehkä tule meidän kokonainen ammatti. Tai sitten tulee. Sitten me ostetaan kunnon kamera. Nyt tulee. Niin kun kengät näette ihan paskana. Niken hyvät kengät. Ihan rikki. Tuut sä sieltä. Tommonen ylämäki tuli. Tämä näyttää ehkä teille pahalta, mutta paha se on. Meidän ääni ei. Tää on off-kamera. Meidän ääni ei kuulu yhtään. Ei kun niin. Mä oon laittanut offille tää. En mä laittanut off. Voi. Älä heiluttele niitä. Me ollaan taas täällä. Tuossa on silta. Oh my god! Silta. Miksi? Mitä? Miksi? Ei saatais edes kuvata itsemme. Niin, mä kuvaan koko ajan väärinpäin, nyt mä vasta tajusin. No ihan sama, jatketaan videoa. Mitäs ihmettä? Mä niinku kuvasin vähän väärinpäin, mutta... Paljon kello on? No en mä jaksa kattoo, meidän video pysähtyy. Kello on 14. Paskapuhelin. 14. Meillä on vielä tunti aikaa. Meillä on 9 minuuttia aikaa. Miten niin? Mun pitää lähteä 3. Ja kello on 14. Eli 2. Niin. 2.51. Eiku niin. Pitäisikö lopettaa tää video? Koska... Tää video oli tässä. Muistakaa tykätä. No ei nyt oikeesti. Älkää oikeesti tykätkö. Älkää dislikeatko. No joo, koska me ollaan paskoja. Vittu. Se ois moda. Mitä vittua toi kuvaa? Älä ota paussi. Mitä?